Tiesittekö te, että kouluissa ohjelmointia opetetaan monella eri tavalla? Se johtuu siitä, että yhtä oikeaa tapaa ei varmaan olekaan. Ohjelmointia voi opetella monenlaisilla laitteilla. Niin voikin. Ja ohjelmointiin tarvittavaa ajattelua voidaan harjoitella myös ihan ilman tietokoneita, tabletteja tai robotteja. Harjoittelu kannattaa aloittaa jo alle kouluikäisenä, ihan kynällä ja paperilla, askarteluvälineillä tai leekopalikoilla. Niillä voikin tehdä monenlaisia juttuja. Kaveri voi antaa sulle ohjeita, kuinka piirrät kuvia tai rakennat palikoista tornia. Ohjelmoitaessa täytyy osata antaa yksinkertaisia ja täsmällisiä ohjeita. Niitä kutsutaan algoritmeiksi. Algoritmit on kuvaus siitä, miten tulee toimia. Ja noista algoritmeista on hyvä oppia tunnistamaan niissä toistuvia kaavoja ja rakenteita. Siitä on apua, kun ratkaistaan pulmia ja tehdään omia algoritmeja. Meillä on koulussa monenlaisia ongelmanratkaisupelejä. Mä oon pelannut ohjelmointiin liittyviä lautapelejä, ratkaissut tehtäväkortteja ja tikkutehtäviä. Mun suosikki on Hanoin torni. Siinä siirretään reunimainen torni omalta alustalta viimeiselle alustalle tiettyjä sääntöjä noudattamalla. Kaikki nämä ilman laitteita tehtävät harjoitukset kehittävät ohjelmoinnissa tarvittavia ajattelun taitoja. Niitä kannattaa harjoitella koko peruskoulun ajan. Mites sitten, kun aletaan käyttää tietokoneita tai tabletteja? Niille on olemassa erilaisia sovelluksia, joiden avulla voidaan harjoitella alkeisohjelmointia. Tietokoneille ja älylaitteille suunnatussa Lightbot-sovelluksessa esimerkiksi harjoitellaan ohjeiden antamista pelin muodossa. Erilaisilla liikkumiskomennoilla ohjataan pientä robottihahmoa läpi asteittain vaikeutuvien kenttien. Meillä on koulussa käytetty alkeisohjelmoitiin hauskan näköisiä Beebot ja Bluebot-robotteja, joita ohjelmoidaan niiden selässä olevien näppäinten avulla. Alkeisrobotit ovat käyttökelpoisia kaikenikäisille oppijoille. Niiden avulla voidaan harjoitella vaikka lukemista, laskemista tai vaikka vieraita kieliä. Oppimisen kannalta on hyödyllistä soveltaa opittuja ohjelmointitaitoja ihan kaikissa oppiaineissa. Juuri näin. Ja vaikka monissa sovelluksissa opitaan pelaamalla, löytyy paljon sovelluksia, joissa oppilas voi luoda itse uutta. Esimerkiksi Scratch Juniorilla pystyy tosi helposti tekemään omia hauskoja animaatioita tai pelejä. Scratch Juniorin kaltaisissa sovelluksissa oppilas pääsee käyttämään omaa luovuuttaan ja oppii syvemmin. Nykyään ohjelmat päivittyvät usein ja uusia tulee koko ajan lisää. Välillä kannattaakin käyttää aikaa hyvien ohjelmointisovellusten etsimiseen ja testaamiseen yhdessä. Kun alkeisohjelmoinnissa on opittu käyttämään yksinkertaista merkkikieltä, onkin helppo siirtyä visuaalisiin ohjelmointikieliin, joiden komennoissa yhdistyvät teksti ja kuvake. Liikkeelle pääsee helposti code.org-verkkosivuston kautta. Opettaja voi luoda tunnukset palveluun ja ohjelmointia voi harjoitella omaan tahtiin. Visuaalista ohjelmointikieltä käytetään myös Scratchissa. Tiesittekö, että sen avulla voi ohjelmoida myös robotteja? Musta on hauska katsella, kuinka mun kirjoittama ohjelma liikuttaa robottia. Robottien lisäarvo ohjelmoinnin oppimisessa onkin se, että ymmärtää paremmin, miten laitteet toimivat ja miten ne toteuttavat niihin kirjoitettua ohjelmaa konkreettisesti. Tällaisia välineitä käytettäessä opitaan myös fysiikkaan liittyviä ilmiöitä ja muun muassa mekaniikkaa. Visuaaliset ohjelmointikielet ja niitä tukevat pelit ja robotit ovat mainio silta siirryttäessä kohti ohjelmoinnin soveltavaa käyttöä ja tekstipohjaista ohjelmointia.